Tervehdys Interest -TVn katsojille ja kuulijoille. Jutellaan tänään Stockmannin Q1-tuloksesta toimitusjohtaja Jari Lottomaisen kanssa. Tervetuloa, Jari. Kiitos. Stockmanilta tuli ainakin analyytikko-odotuksiin itselleen mukaan lukien, niin odotuksia parempi tulos, ja, ja pikkasen parannettiin myös vertailukaudesta, niin miltä Q1-yhtiön omaa silmää näyttää? Hyvä alku, vaikka markkinatilanne on vaikea ja tämä ennustaminen tässä on vaikeaa, mutta kaiken kaikkiaan on tosi tyy tyytyväinen siihen, miten molemmissa divareissa henkilöstö on sitoutunut ja on systemaattisesti viety eteenpäin meidän tavoitteet. Joo, jos katsotaan niitä divisioonia vähän tarkemmin, niin indeksissä myynti tuli lähinnä valuuttamuutosten takia alas, mutta kuitenkin liikevaihto laski, silti tulos pysyy ennallaan ja marginaalitaso oli aika, aika, hyvä mun mielestä tälle kausiluonteisesti huoneelle kvartaalille, niin voitko vähän avata, mitä ajureita siellä takana on? Tietenkin meidän nämä aloitusmarginaalit, eli kun hankimme tuotteen, eli mehän ollaan viety systemaattisesti hinnankorotuksia läpi, sitten logistiikkakuluissa on ollut selkeää laskua, ja sitten tiukka kulukontrolli. Eli nyt on koko ajan katsottu se, että mitä kuluja mihinkin kohdistetaan ja miten toimitaan. Eli kyllä tämä on niin kuin jatkuvaa tämmöistä niin kuin tilanteen hermolla olemista ja noudattamista siinä, siinä tekemisessä. Joo. No sitten toisaalta Stockmannissa reipasta liikevaihdon kasvua, mutta tulos kuitenkin jäi, jäi sinne viime vuoden tasolle, niin mikä, mikä täällä se toisaalta vaikutti? No siellähän oli se cross margin, oli yksi, jossa meillä on siitä Venäjän kaupasta, ää, koska se, me pysäytettiin koko omien merkkien vienti Venäjälle silloin helmikuussa viime vuonna. Mutta kun meillä on pitkä tämä ää, tilausprosessi, niin viimeiset tuotteet Venäjälle tuli vasta syksyllä, mm. jolloin nyt me sitten ollaan myyty ne kovemmilla hinnoilla kotimarkkinassa. Se on yksi syy siihen, siihen niin cross-marginin al al alenemiseen. Toisaalta taas me ollaan viety läpi hinnan korotukset ihan sen mukaan ja, ja niin kuin positioitu itsemme sinne affordable lakseriin ja lakseriin, niin sillä puolella taas on niin kuin regular myynti on mennyt hyvässä, hyvin tässä jaksossa. Sitten taas on hyvä muistaa, että siellä on osittain kuluja viime vuonna ollut tästä COVIDista johtuen, eli tukia lähinnä Baltian maissa, ja sitten ää, hmm. meidän niin kun, tää, se myynnin tai tämä siirtyminen nyt vuokrakuvioihin, niin se on sitten tietenkin lisännyt meidän vuokrakustannuksia, mutta se on siellä, siellä puolella sitten. Joo, onko nämä Venäjälle tarkoitetut tavarat ja nämä covid nyt semmoisia sitten, että ne on ku yhden jälkeen ohjeet? Ne on pois, päivänä, enää, mennä, enää, uusia tilauksia ei ole tehty <laughs> sen helmikuun jälkeen. Hyvä. Sitten saneerauksen osalta, niin olette tässä kommentoinut, että pyritte sen tänä vuonna viemään päätökseen, mutta voitko vähän avata ensinnäkin, onko siellä nyt alkuvuonna ollut jotain edistystä ja toisaalta, mitä, mitä te pystytte asian eteen tekemään, kun siinä on kuitenkin sitten vastapuolet ja selvittäjä myöskin valvoi tätä saneerauksen valvojalla oma roolinsa? No niin no, mehän käydään kaikkien heidän kanssa jatkuvaa keskustelua siitä, miten, miten pystyisimme löytämään ratkaisun tähän tilanteeseen. Toki tässä loppuvuoden nämä. Ää, niin kun tuomioistuimen päätökset myös auttaa siinä, että meillä ehkä niin kun keskusteluyhteys on nyt eri tavalla ja, ja yritetään lähteä ratkaisemaan molempien kannalta paras mahdollinen ratkaisu. Mutta niin kuin mä tuossa äskeisessä webcastissa sanoin, niin tätähän valvoo valvoja ja valvojan pitää hyväksyä ja valvojan lähtökohta on, että sen pitää olla oikeudenmukainen kaikille vel velallisille, eli me emme voi... Niin kuin lipsua siitä, mitä jo suurimman osan kanssa on sovittu. Ja tätä, tätä me nyt käydään hyvin intensiivisesti näitä keskusteluja kaikkien kanssa ja, ja... Ainakin omasta mielestä voi sanoa, että kaikilla meillä on yhteinen tahto, että kaikki ymmärtää, että Stokkan pitää päästä eroon tästä yrityssaneerauksesta. Ja sitten onko se sitten, että oikein on käynyt jatkuu, mutta yrityssaneeraus päättyy. Joo, joo. Ja, ja onko siellä mitään konkreettista edistystä nyt No ei puolella? vielä mitään, mitä voisin kommentoida, mutta ja. töitä tehdä. Sitten noista tavarataloista muutama kysymys vähän tarkemmin, niin tuossa saneerausohjelmassa mainittiin, että kun kaikki, kaikki nämä saneerausohjelman toimet, niin kuin varmaan tärkeimpänä vuokratasojen muutos on tehty, niin tasolla kaikkien tavaratalojen pitäisi olla kannattavia, niin voitko, voitko kertoa, onko, onko, tilanne näin nyt tällä hetkellä sitten? Ja sen webcastissa Anneli myös todisti se, tai my kommentoi sitä, että kaikki tavaratalot ovat kannattavia, ja, ja, se on ollut se lähtökohta, jokaisen tavarantalon täytyy olla kannattava. Ja sitten siellä ne yhteiset, yhteiset kulut sitten tekee sen tappion, jota tehdään. Toki, mutta siinä niin kun näistä yhteisistä kulusta ne puolet on logistiikka ja ICT, ja niissäkin teemme nyt kovasti töitä, miten, miten niin kun, tämä on ehkä sitä, missä Stockman Division on pitää lähteä investoimaan siihen digitalisaatioon, minkä sanoin, että nyt me tehdään näissä raameissa. Ollaan katsottu, että meidän on tärkeämpi investoida nyt Lindexin, logistiikkakeskukseen ja se 110 miljoonaa, kun me koko ajan investoidaan kassalla, niin se on tärkeämpi, koska me saamme sieltä nopeampaa kasvua, mutta Stokkan pitää investoida myöskin siihen digitalisaatioon. ja meillähän on nämä erpit ja muut, ne on hyvin vanhoja sieltä eri kokoisesta yrityksestä juontavia ja sitä me nyt tehdään kuitenkin parannusta koko ajan. Investoidaan siihen digitalisaatioon. Joo. Sitten vielä toinen, toinen tavarataloihin liittyvä kysymys, niin teillä on Itiksessä nyt muutostyöt käynnissä ja siellä tavaratalo suunnilleen puolittuu, niin millainen vaikutus sillä tulee, niin jos katsotaan Stockman Divisiona, niin lukuihin tulee sieltä merkittävää liikevaihtoa tai, tai kuluihin tulokseen vaikuttavia muutoksia? Niin Se liikevaihto pienenee, mutta me tehdään nyt erilainen konsepti Itiksessä, eli kuluthan laskee ilman muuta, mm. mutta tota, me, me lähdetään nyt sitä omni pilotointia, eli miten me saadaan verkon ja kivialan parempi yhteensovittavuus. Ja siellä tullaan näkemään nyt erilaisia pilotteja, miten sitä tullaan kehittämään. Toki me kuunnellaan tarkasti itiksen asiakkaita, jolloin se valikoimahan ei ole enää sama kuin muissa tavarataloissa, eli se on selkeästi pienempi. Mutta sielläkin on kategorioissa tehty sitten miksi, että esimerkiksi kosmetiikka jatkaa samanlaisena Kosmetiikka on, on tärkeä itiksessä ja sitten toisaalta kodin osuus itiksessä pienenee selkeästi. Ja sitä kautta tällä miksillähän on myös merkitystä sitten kuluihin ja varastonarvoihin ja muihin. Niin ihan mm -hmm. hyvässä vauhdissa mennä. Ja. No, sit viimeisenä Tänään vielä ohjeistuste, että jätitte ohjeistushaarukat liikevaihdoin ja, ja tuloksen osalta ennallaan. Voitko kommentoida, onko teidän näkymissä niin kuin markkinan osalta tai, tai muuten niissä oletuksissa, mitä siellä on takana, niin onko tapahtunut mitään alkuvuoden aikana? Niin kuin vai, näyttääkö kaikki suunnilleen samalta kuin helmikuussa? No samalta näyttää kuin helmikuussa. Toki tämä markkina on vaikea. Ja niin kuin nähdään tämän päivän moni yhtiö kertoo, että kuluttajien luottamus on se suuri kysymysmerkki tässä. Me nähdään selkeästi, että kategorioiden välillä on polarisointia on asiakkaiden välillä polarisointia, on niitä, joilla, joilla menee edelleenkin hyvin ja on niitä, joilla sitten se raha on tiukassa ja pitää miettiä. Ja tässä maidenkin välillä on eroja, että kun katsotaan Ruotsia, asuntolaina, korkoja siellä Ruotsin kuluttajia, niin totta kai meidän pitää seurata koko ajan niiden käytettävissä olevia tuloja, miten se kohdistuu meidän asiakkaisiin ja kohderyhmään jäädään seuraavaan, miten, miten, vuosi etenee. Kiitos haastattelusta Jari ja oikein hyvää loppua kaikille. Kiitos samoin.